Hän aina Herra on, vielä Jeesus. Jeesus Herra on, Jeesus Herra on. Hän aina Herra on, on, on. Jeesus Herra on, Jeesus Herra on. Hän aina Herra on. Yes! Kiitos Jumalalle. Joo, tiedätkö miten meidän kävisi, jos ei Jeesus olisi Herra? Eikö? Erittäin huonosti. Joo. Se on meillä todella suuri onni, että Jeesus on Herra ja hän on sovittanut meidän synnit. Tuntuu, että tätä on joku joskus ennenkin sanonut. Vai ei se haittaa, koska aina kun me sanomme, että Jeesus on Herra, Jeesus on Kristus, Jeesus on vapahtaja, maailman kaikkioinen kuningas, se menee tuonne valtoihin ja voimiin, se menee sinne. Kyllä he tietävät, että Jeesus on Herra ilman muuta tietää. Kaikki henget tietää, että Jeesus on Herra. Mutta me ihmiset ollaan sellaisia, että me ei tietä, eikä ainakaan haluttaisi välttämättä uskoa, koska siinä joutuu ikävään tilanteeseen, nimittäin siinä joutuu sellaiseen tilanteeseen, että joutuu myöntämään, että mä tarvitsen apua. Kyllä sitä sosiaalihuollolta vähän voi ottaa rahaa ja tuollaista pientä. Mutta jos mennään niin kuin näille rajan yli tapahtuviin asioihin, niin se, että me joudumme joskus vastaamaan jollekin Jumalalle siitä, että hän on Herra, niin se ahdistaa. Ahdistaa siihen saakka, siihen rajaan asti, kunnes Jeesus saa pelastaa. Sitten se muuttuukin toisinpäin. Sitten se on hieno asia. Se on vapauttavaa. Ja joku täällä ajassa tunnustaa Jeesukselle, että sä oot Herra, mun elämäni Herra ja johda mua, niin se on silloin parhaassa käsissä. Ja Jeesushan johtaa ja vie eteenpäin. Hän vie kerta kaikkiaan niin hienosti. Meillä on täällä talo täynnä todistuksia siitä, miten Jeesus on johdattanut. Tuskin kukaan pystyy sanomaan, että Jeesus on semmoinen, no kyllä se joskus menee, mutta suurimmalta osaltaan semmoinen looseri. Tuskin on, että kukaan pystyy sanomaan näin, joka on uudessa syntynyt. Mun sydämeni laulaa Herralle. Mun sydämeni laulaa Herralle, laulaa Herralle, laulaa Herralle. Mun sydämeni laulaa Herralle, maan ja taivaan luojalle. Näin tekee! Mun sydämeni sitä riemuitsee, sitä riemuitsee, sitä riemuitsee. Mun sydämeni siitä riemuitse, kun sai synnit anteeksi. Alusta! Mun sydämeni laulaa Herralle, laulaa Herralle, laulaa Herralle. Mun sydämeni laulaa Herralle, maan ja taivaan luojalle. Sydämeni siitä riemuitsee, sitä riemuitsee, sitä riemuitsee. Kun sydämeni siitä riemuitsee, kun sä synnyt anteeksi. Emme koskaan sitä täysin ymmärtää kai voi, kuinka suuri oli voitto, jonka Jeesus toi. Hulluudessa sille löydy mistään vertaa, ei kaiken synnin, aivan kaiken ristille hän vei. Hulluudessaan Jeesus synnit ristille hän vei, eikä sille mitään löydy mistään vertaa, ei kaiken synnin, aivan kaiken ristille hän vei, että me saisimme kerran olla taivaassa. Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu elämään. Meidät osti verellään, meidät osti verellään.
kulkat altaa, Herra Jeesus kutsuu elämään. Naulat lyytiin, mestarimme käsiin, jalkoihin taivas kuuli huudon. Isä, miksi hylkäsi tyhjän haudan? Kautta kulki kuninkaamme tie, tyhjän haudan kautta meidät kirkkauteen hän vie. Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu elämään. Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu elämään. Aamen! Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu elämään. Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu. Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu elämään. Meidät osti verellään, meidät osti verellään. Kolkatalta Herra Jeesus kutsuu elämään. Joo, terveisiä tuolta Pohjanmaalta. Siellä oli aakeeta ja oli laakeeta ja kauniita aurinkoista. Heti kun tultiin Kymenlaaksoon, niin tuli pilvet, synkät pilvet. No Pirkanmaalla jo vaihtui, joo. Aurinko jäi sinne Pohjanmaalle, joo. Ei mitään, me käytiin siellä pyörähtämässä yksissä hautajaisissa, missä me oikeastaan oltiin kuvaamassa ja samalla moikkaamassa vähän sukulaisia ja semmoista pientä. Rukoillaan vaikka tässä nyt ensiksi ja kiitetään Herraa. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus tästä illasta, jonka saat jälleen Herra meille armossasi valmistanut Jeesus. Me Herra kiitetään sun väkevästä Kolkatan veren voittovoimasta Herra. Kiitos Jeesus, me saadaan kaikessa turvata Herra aina sinun Jeesus. Ja tänäkin iltana Herra me Herra ylennämme oikein, niin kuin Raamattu sanoo, ylentäkää sydämemme Herran puolen. Me ylennämme oikein Herra, kurottautumme jälleen sinua kohti Jeesus. Sillä sana sanoo, että kun me riipumme sinussa kiinni, niin sinä meidät pelastat, sinä vapahdat meidät kaikesta ahdistuksesta. Herra, kiitos Jeesus siitä, sinä katsot jokaisen meidän puoleen, Herra. Jeesus, sä tiedät ja näet meidän sydämet, sä tiedät mistä tilanteista, arjen hetkistä ja asioista me ollaan jokainen tähän iltaan tultu. Ja kiitos Herra siitä, että me saadaan tulla sellaisina, Herra, kuin me olemme, Jeesus, sinun kasvojesi eteen, Herra. Me tullaan iloitsemaan ja riemuitsemaan sinusta. Me tullaan, Herra, nauttimaan sinun hyvyydestäsi ja pyhyydestäsi. Me, Herra, tullaan oikein rakentumaan siitä yhteisestä uskosta, niin kuin Raamattu sanoo, että me saamme rakentua yhteisestä uskosta, Herra. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä olet varannut tähän iltaan, Herra. Me uskomme ja luotamme, me tiedämme, Herra, että se on jotakin hyvää, Herra. Se on jotain sellaista, mikä ravitsee meidän sielumme. Kiitos Herra, että niin kuin Raamattu sanoo, että me saamme ravita itsemme sinun muotosi katselemisella, Herra. Niin kiitos Jeesus, että me saadaan tavalla ja toisella, Herra, nähdä sinutkin tänään. Herra, nähdä monin eri tavoin. Herra, nähdä toinen toisissamme. Nähdä, Herra, siinä kaikessa, mitä me kuulemme, mitä me rukoilemme, ylistämme. Kaikessa, Herra, sanassa, todistuksissa. Saamme, Herra, katsella sinun kasvojasi, Herra.
Kiitos Jeesus ja ravita itsemme sinun muotosi katselemisella Jeesus, niin kuin sana sanoo. Kiitos Jeesus. Oparadashia rabassanto, sillä sinä haluat ravita meidän sielumme jälleen. Kiitos Jeesus, sinä haluat vahvistaa, rohkaista ja nostaa meitä jokaista tänään. Kiitos, kehoittaa. Kaparadashanto, tällä tiellä eteenpäin, Herra. Kiitos Jeesus. Aprenavat siida kaporokoshua rabassanto. Kiitos Jeesus. Herra, sinä sanot meille, että ilo Herrassa on meidän väkevyys. Ilo sinussa on meidän väkevyytemme, Herra. Silloin kun me tunnetaan, että minä en jaksa ja on väsymystä, on sairautta, on ahdistusta, on vaikeita tilanteita kotona tai kaikenlaisissa asioissa, Herra, niin kiitos Jeesus, että me saadaan kuitenkin, Herra, iloita sinussa, Jeesus, antautua siihen kiitokseen, siihen ylistyksen riemuun, että kiitä Herraa kaikki minun sieluni, kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimeänsä, sillä Herra, sinä olet ainoa, joka olet kaiken ylistyksen arvoinen Jeesus, kaikesta huolimatta. Ja me kiitämme ja ylistämme sinua, Jeesus, tilanteessa kuin tilanteessa. Ehkä sinä olet jossakin myrskyn silmässä tällä hetkellä, tunnet, että on myrskyä, on pimeää, on synkkää ja laiva keinuu. Missä on Jeesus? Missä on Herra? Onko hän minut unohtanut? Miten mun elämä voi olla näin? Mutta Jeesus, sä olet siinä veneessä. Herra, sinä olet meidän kanssamme, koska Raamattu sanoo, että sinä et milloinkaan hylkää, sinä et milloinkaan jätä, Herra. Sinä et jätä meitä, Herra, kun sinä olet kerran meidät nimiisi ottanut, Jeesus, niin Herra, ei kukaan, Raamattu sanoo, ei mikään voi riistää teitä Jumalan kädestä, ei mikään voi erottaa sinun rakkaudestasi, ei henkivallat, ei pimeys, ei kuolema, ei mitkään, Herra, ei mikään voi erottaa sinun rakkaudestasi. Kiitos, Isä, että sinun rakkautesi on niin suuri, se on niin korkea, niin kuin lastenlaulussa sanotaan, se on niin korkea, se on niin laaja, se on niin syvä. Herra, se on jotain sellaista, mitä me emme voi käsittää. Sinun valtava rakkautesi, jolla sinä rakastat jokaista meitä, Herra. Kiitos Jeesus. Isä, mä oikein pyydän ja rukoilen, että sä otat semmoisen niin kuin rakkauden syleilyyn, Herra, jokaisen meistä. Ja oikein niin kuin rakastat eheäksi, terveeksi, vapaaksi. Kiitos Isä. Ja kiitos Isä, että sinä oikein sinä rakkaudessa sinun se voiteluöljysi virtaa ja sitä voitelun niin kuin pakosta ne ikeet katkeavat, kahleet kirpoavat Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Siunaa Jeesus näitä pienimpiäkin täällä meidän seurakunnassa, Jeesus. Herra, sä näet nämä ihanat lapset täällä, Herra. Kiitos Jeesus näistä lapsista, Jeesus. Kiitos Herra, heissä on tulevaisuus. Heissäkin on toivo, Jeesus. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Kiitos, kiitos, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Kiitos, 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 kiitos Jeesus. Halleluja. Joo, Jeesus. Mä näin niin kuin vaan sellaista näkyä. Mä näin semmoisen hiekkaisen tien, mitä niin kuin, mikä vaan niin kuin pöllyää jotenkin. Pöly vaan niin kuin nousee, mennään eteenpäin. Semmoista hiekkatietä ja pöly nousee. Kiitos, Jeesus, Herra. Anna ymmärrystä, Jeesus, mitä se tarkoittaa. Halleluja. Jeesus tiellä eteenpäin. Kiitos, Jeesus. Me saadaan kulkea sinun kanssasi. Mennä tätä tietä sinun kanssasi eteenpäin niin, että vaan kivet lentää ja hiekka pöllyää. Jeesus. Nimessä. Kiitos Herra, että sä varustat meitä, vahvistat meitä menemään eteenpäin, Herra. Kiitos Jeesus, että Jumalan kansaa varustat ja vapautat menemään eteenpäin. Kasvatat Herra meitä, että me mennään eteenpäin, Jeesus. Pravat sedaka parada shiaraba shanto. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Vaikka se tie ei aina tunnu, se ei ole aina niin semmoinen, välttämättä semmoinen niin kuin sileä, niin kuin joku valtava moottoritie paana, mikä on semmoista niin helppoa ja linjakasta mennä. Se voi olla vähän kivikkoa, voi olla, että kivet lentää, tulee tuulilasiin kiveä, kun joku päättääkin mennä yhtäkkiä sieltä ohitte ja
tulee omaan näkökenttään niitä railoja siihen tuulilasiin ja tuntuu, että nyt mä en näe. Ehkä lentää pölyt siihen ikkunaan, pitää pyyhkiöitä panna ja ei niin kuin näe kunnolla. Kaikenlaista tapahtuu tässä elämän tiellä, kun me kuljetaan Jeesuksen kanssa. Mutta kiitos Herra, että me ei lannistuta, ei me lannistuta, me mennään eteenpäin. Me painetaan kaasua sopivasti, joskus pitää himmata ja vähän jarrutella, että pysytään tiellä, ettei kumminkaan niin kuin veetä missään mutkassa liian kovaa, että ollaan pellolla sitten hetken päästä, vaikka voi sitä joskus niinkin käydä, mutta Raamattu sanoo, että seitsemästi vanhurskas lankea, mutta hän nousee jälleen. Jälleen kerätään kimpsut ja kampsut ja lähdetään taas uudestaan eteenpäin, jos tuntuu siltä, että nyt meni pöpelikköön. Niin Jumalan armo nostaa meidät sieltä pöpeliköstä jälleen tielle, sieltä ojan pientareilta, ja taas lähdetään eteenpäin uusi voimin Jeesuksen kanssa. Aamen. Aamen. Kun Irmeli silloin tässä taannoin sai kokea Herran parantumisen, ja väkevän saikin, tästä jo aikaa onko 2-3 viikkoa, mitä tästä onkin aikaa. Sitten hän tuli tänne todistamaan, mutta kun väkiä oli edessä ja ääntä oli paljon, niin hänen todistuksensa ääni ei edes kuulu. Sitten me sovittiin näin, että otetaan joku toinen kerta, kun Irmeli tulee, niin sitten pamautetaan se. Irmeli, olepa hyvä, tule nyt ja kerro, mitä sulle silloin tapahtui. Halleluja. Jännittää, niin et välitää. Ei, se on kiva. Halleluja. Jumala rauhoa teille, minä tykkään teistä kaikista. Jumala rauhoa teille kaikille, minä tykkään teistä kaikista. Amen. Ja silloin 3 viikkoa sitten olin täällä ja kokouksessa ja minä olen kärsinyt vuoden verran suurin piirtein, minun polut on ollut tosi kipeä, että minä en päässyt kävelemään kunnolla, todistettavasti. Joo. Ja sitten 3 viikkoa sitten, kun minä olin täällä ja sitten minä muistan sen nimessä, mikä se oli, ne rukoili täällä ja sitten siinä meni jonkun aikaa, niin mä ajattelin, miten jos tulee semmoinen käykaneen olo, että sitten mä rupesin tanssimaan tälle hyppimään, kattokaa nyt, tämä on parantunut. Ja ei ole vieläkään tullut kipeäksi. Mä en oikeasti sitten, oltiin tuolla Englannin tunnilla, kun lähdettiin Leena kanssa pois, niin Leena oli tuolle Sinikelle sanonut, että Impo käveli raput etuperi, että sen puolesta on rukoiltu, että sen jalat on parantunut ja polvet parantunut. Niin se oli kertonut, kun Leena oli nähnyt, että minä en pääse rappuja kunnolla kävelemään, että minun pitää monella kaitella kiinni, että minä pääsen pikkuhiljaa aina toisella jalalla. Amen. Ja kannattaa tulla soittua ja kannattaa niin rukouksien luottaa. Kyllä. Ja siihen parantumiseen. Joo. Ja näin Jumala sanoi, että muista sinäkin rukoilla lähimmäisesi puolesta. Ei se riitä, että sinä vaan sanot, että sinä rukoilit. Minä jos lupaan, niin minä sanon, että minä en illalla lupaa mitään, mutta aamun rukouksessa minä lupaan rukoilla. Jos minä lupaan, niin minä toteutan sen, joo, että pitää muistaa ja kannattaa tänne soittoon tulla, että jalat toimii. Ja minä olen tosi onnellinen, vähän onnellinen muutenkin. Ja joo. Kun antaa elämänsä Jeesukselle, niin tulee näin onnelliseksi. Huomaatteko työ? Kyllä. Amen. Halleluja. Joo. Joo. Eikä siinä mitään erikoisia temppuja tarvita. Tämä ei ole mikään temppujuttu. Tämä on kuule Jumalan pyhän hengen työtä. Siellä nämä Pietari sanoi, nouse pystyy jaloillesi. Halleluja. Nouse pystyy jalollesi, ota vuoteesi ja käy. Sanoin kerran yhdelle naiselle, joka oli sairastunut sänkyyn, ei ollut liikkunut aikoihin. Mulle tuli vaan henki sen kohdalla, pyhänkin sanoi, että ota häntä kädestä kiinni ja sanot, nouse pystyy jaloillesi, niin kuin se Pietari sanoi. Mä kun otin kädestä kiinni, mä sanoin, nouse pystyy jalollesi nyt. Ja tiedätkö, hän pomppasi oikein sieltä sängystä ja samana päivänä lähti evankelioimaan kadulle ihmisiä. Ja oli siihen asti maannut siellä sängyn siellä kolossaan kuule ja vaivotellut, kun ei jalat toimi enää. Mutta tässä nähdään, kun Irmelin polve parantui, hän lähti portaita ihan etuperimen, niin kuin hän sanoi. Eikä siinä tarvita sen kummosempia, että me luotamme Jeesukseen, niin kuin Irmeli sanoi. Luotetaan siihen, mitä hän on. Ja lisää on tulossa. Lisää on tulossa, eikö vaan? Aamen. Nyt rukoillaan tähän väliin. Ja tänään
saattaa sinun polvesi parantua. Tänään saattaa parantua sinun nilkkasi. Sinun pääsärkysi, verenkiertosi, sydämesi, aivan mikä tahansa. Jumalalla on suvereeni valta meihin. Otetaan suvereenin pyhän hengen läsnäolo meidän elimistömme. Ja kun sinä saat reema-sanan, kun sinä kuulet, niin pam, nouse ylös ja tee se saman tiellä ylistämään Herraa. Halleluja, kiitos Jumalalle. Oi kiitos, ihana, suloinen, pyhä henki. Jumalan, Herran henki. Kiitos, pyhä henki, että liikut tässä huoneessa. Liikut siellä kameroiden takana, jotka kuulevat tämän kokouksen, Jeesus. Liiku, oi Jumalan, pyhä henki, heidän kohdallansa, Herra. Isä, mä rukoilen, että sinä kosketat niitä jokaista, joka kärsii vaivoistaan, halleluja. Herra, koska sinä olet ilmoittanut itsesi meille, ilmoitit meille itsesi, ja kun minä ymmärsin ja me ymmärsimme, Herra, kuka sinä olit? Sinä olet elävä Jumala. Sinä olet se Herra, jolla on kaikki valta, kaikki voima, kaikki kunnia, kaikki kuninkuus. Halleluja. Kiitos, Herra. Kiitos parantavasta pyhän hengen virtaavasta voimasta. Halleluja. Ja Herra, se uskon läsnäolo, mikä Jeesus sinussa vaikuttaa, niin tarttuko se jokaisen kuulijan korviin. Tulkaa tämä sana jokaisen korviin. Jeesuksen Kristuksen nimessä nouse ja käy. Jeesuksen nimessä vapaudu. Jeesuksen nimessä vahvistu pyhässä hengessä. Mä julistan korvat auki Jeesuksen nimessä. Minä julistan silmät terveeksi. Sitten minä julistan Jumalan pyhän hengen läsnäoloa sinun hartioittesi ylle, että Jumalan pyhä henki lämmittää niitä, niin että sä tunnet sen kuumuuden täällä olkapäissä. Ja sinä sanot, Jeesus paransaa minua, juuri tällä hetkellä tulen terveeksi. Halleluja. Herra, mä rukoilen sitä, että Herra, jokaisen kuulijan kehoa kosketetaan tänä iltana ja tulevina päivinä, että Jumala, Herra, koskettaa sinun kehoasi nyt. Ja että Jumalan pyhänkin liikkuu sinun vatsassasi, halleluja, korjaa siellä ne suoliston vaivat. Kiitos, Jeesus. Ja Herra, se huono veri ja kaikki ne aneemiset, allergiset voimat, ulos! Halleluja. Mä katkaisen nämä voimat Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, halleluja. Sitten mä julistan kaikkien kohdalla, jotka kärsivät virtsäni sairauksista. Minä julistan ne Jeesuksen nimessä nyt terveeksi kaikki. Tulkoon terveys, tulkoon vapaus. Miehille eturauhaset jumalalliseen järjestykseen nyt. Ja naisille rinnat kuntoon Jeesuksen nimessä, ettei ole syöpää sinne. Minä annan kaikki syöpäsolut ulos ihmisistä. Kaikista ulos syöpäsolut. Suurin ongelma syöpä on naisilla on rintasyöpä ja miehillä eturauhasongelmat. Niihin me tartumme nyt Jeesuksen nimessä, olko mukana. Halleluja. Jeesus, sinä Herra olet täällä ja jokaisen kodissa, joka nyt kuulee. Kosketa Herra niiden kehoansa niin, että syöpävoimat murretaan. Ja se voima lähtee ulos. Ja se tulee terveeksi. Minä sanon syöpäkasvin voimat, poistukaa Jeesuksen nimessä. Minä sanon syöpäsoluille, ulos! Ja tulkoon terveet solut, taivaalliset solut tilalle. Tulkoon sinulle vastustuskyky niin, että se kestää, halleluja. Vaikka kaiken maailman myrskyt tulissa, taurit ja bakteerit liikkuvat, niin ne pysähtyvät sinun kohdallesi ja jähmettyvät ja sanoo, että tuonne minä en mene. Että salmi 91 toteutuu. Se toteutuu, salmi 91 toteutuu. Olkoon mikä kuppa tahansa tai mikä
tauti tahansa, mitä väliä. Kun se tulee meidän kohdalle, sanoo, että tuonne ei ole menemistä, sieltä tulee heti lähtö. Saatanan pitää tajuta sen, että minä en voi koskea tuon sisko ja veljen. Tuohon mies on Jumalan oma, se on Jeesuksen verellä ostettu, halleluja. Ja meissä pitää näkyä verenmerkki. Ja täällä ottaa pitää näkyä Jeesuksen Kristuksen leima. Huutakaa avuksemme Herraa hänen päivänä, niin hän vastaa, halleluja. Kiitos Jeesus, halleluja. Horrabatikorekamasera, hiparabosepelepetikoramasendekevetora, ivasorakemetinovantorepesedekovodepasedo. Jesua karma tole fenta poseerima tule halleluja kamose. Mä julistan terveyttä, terveyttä minä julistan, tule Pyhä Henki, tule! Oi Pyhä Henki kosketa, Pyhä Henki kosketa, kosketa Pyhä Henki, kosketa Pyhä Henki. Halleluja, kosketa Pyhä Henki. Halleluja, ihana suloinen, mahtava Pyhä Henki. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Tässä rupesi lämpiämään, kiitos Herralle. Ihana Herra, suloinen Jeesus. Onko korvat auki? Onko lompsa näkyvissä? Ei oo vai? Nyt kerät tähän kolehti hei. Otetaan tuota, ilpoittaa sieltä parit laulut ja sen säestyksen aikana, niin kato, se tulee niin kevyeksi se antamisen lahja, että se on niin ihanaa ja rakkaudellista se antaminen. Ei oo kiirettä, mutta otetaan kato pari laulua. Mitä? Se on Pyhä Henki, joka sinun päällesi puhaltaa, hei. Joo. Mä kerron täältä, jos ei kuulunut sinne. Valentin äsken sanoi, joka kerta, kun hän on täällä soidussa, hän tuntee, että joku puhaltaa hänen päällensä. Raamattu sanoi, että Pyhä Henki on puhallus. Hän puhaltaa, Jumala puhaltaa henkeänsä. Hän puhalsi heidän päällensä, halleluja. Tänäänkin tämä toimii, kiitos Jeesus, halleluja. Sydämeni sua kaipaan. Mennyt vuosia on. Etsi ristisi taikaan. Syliin haavoitettu. On sulle kaikesta velkaa, ja aina velkaa jään. Omin voimin en kelpaa, huudan vapahtajaa, mua Jeesus auta. On lapses eksynyt heikolle jäälle, jäänyt ansaan pimeyden. Nosta taas jalkani kallion päälle, pyydän rukoilleen sulta Jeesus, pyydän rukoilleen. Taakat ristille kantaa, kaikki syntini tuon. Ne Jeesus anteeks mulle antaa, kolkataan lähkeestä juo. Sua kiitän Jeesus, on lapses eksynyt heikolle jäälle, jäänyt ansaan pimeyden. Nosta taas jalkani kallion päälle, pyydän rukoille. On lapses eksynyt heikolle jäälle,
jäänyt ansaan pimeyden. Nosta taas jalkaani kallion päälle, pyydän rukoilleen sulta Jeesus. Pyydän rukoilleen, auta Jeesus. Pyydän rukoilleen. Amen. Minä, joka ennen oli juoppo varas ryyväri, sain kuulla Jeesuksesta ja hän minut pelasti. Pillerit ja viinat jäivät aikaan entisiin. Nyt kuljen tällä tiellä uskon ristin Jeesukseen. Jeesukseeni risti voitti mun. Jeesukseeni risti voitti mun. Jeesukseeni risti voitti mun. Jeesukseni risti voitti mun. Minä, joka ennen olin kova uppiniskainen, sain Jeesukselta aivan uuden puhtaan sydämen. Joka päivä askeleita niin hän johdattaa, ja joka päivä virellään mun synnit puhdistaa. Jeesukseni risti voitti mun. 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 Jeesukseni risti voitti mun.